Joo. Paitsi jos tarkoitat tätä lavan tilaa tällä hetkellä. No, ihan siistii. Hei, ihmiset. Täällä on ollut erittäin hieno ilta tänään. Mulla on ylpeä sukujuuristeni tämän illan jälkeen vielä enemmän. Kiitoksia oikein paljon. Ja nyt meillä olisi vielä vähän tällaista niin lämmintä ja herkkää tarjottavaa, joka toivon mukaan auttaa teitäkin selviytymään tuolla pakkasessa ja lumituiskussa vielä kotia kohti, tai minne sitten menettekin. Joka tapauksessa, jos teillä on niitä kännyköitä, kameroita, pikku tuikkuineen, nyt on hieno tilaisuus luoda se oma tähtikartta tänne meidän hienon Atmoksen kuppulaan. Mitä enemmän se parempi. Thank you.
erittäin hyvää joulua. Ihanaa joulua teille kaikille. Rakkautta ja hyvää mieltä. Kiitos. Kiitos Kuopio! Kiitos.